Morjesta porukka, meikäläisen nimi on Tenho ja tervetuloa Daltonin kylälle. Ja ei mitään muuta kuin lasketaan vehnät sitä kyytille. Ja mietitään, mihinkä me vehnät vierähän. Katsotaanpas nyt täältä hinnoittelusta, kuka maksaa vehnästä eniten. Dalton Valley Store on niin kuin, joo. Elikkä, missäs on Dalton Valley Store? Se oli jossain täällä. Mua kiinnostaa nyt, päästäisikö me tuolta jotain ihmeen kautta, tuota kuratietä pitkin. Mä käyn eka siellä juosten, ennen kuin meen tuota niin ollenkaan tuolla raktorilla, jotta pääseekö tätä kautta, koska mä epäilen suuresti. Tää on aika estetty mappi, vähän sillai hölmöstikin tehty, ja täällä on kaikki aika estettyä. Täällä onpa, että rikkaruohat riehun oikein huolella. Ei täältä varmaan... Mä pääsen niinku tälle pellolle, mutta pääsenkö mä tämän pellon läpi niinku enää mihinkään? Mä epäilen, että täällä ei varmastikaan oo ulos. Jumaliste, onko tuolla portti? Voiko tuolla olla portti? Elikkä mä pääsen täältä helvettiin. Miten voi olla näin? Me voidaan tästä varmaan... Ei kai se pahana pidä sitä, jos siitä... Päästään tästä tielle. Okei, no tää tulikin kätevästi. Nyt me saadaan tästä vielä tästä pellon läpi nää kamat. Ei tarvitse aina lähteä kiertämään tuota ison tien kautta jostain helvetin kuusesta, koska se on aina semmoista hankalaa lähteä sieltä kiertelemähän ja kaartelemahan. Mutta täällä on tosiaan Roy Kinnearilla käynyt tällainen pieni höpsy tässä, että höpsyn töpsy, jotta on päässyt rikkaruohot rehottamahan. Oot aika paska varmari. Vähän joka puolella. Ei vissiin homma paljon kiinnosta. Mutta joo, tää on niin kuin parempi kuin erittäin hyvä tämä homma. Tuosta portti auki ja eikä mitään muuta kuin Baxterihin mars ja tuutu kaupalle. No joo, se olisi ensimmäinen satsi vehnää vietynä ja se tuli 11 tonnia ja jotain sen semmoista rahaa. Ainut mitä mä en vie, niin mä en vie barleyta mihinkään, koska barley on vähän siinä, että mua kiinnostaa se viskiteelas. Niin mä en sitä vie mihinkään. Elikkä Dalton Valley Store on ilmeisesti hinnaltansa kaikista kilpailukykyisin, elikkä lähdetään samaan suuntaan. Mikäs meillä on sitten siellä vuoros? Mitäs seuraavaksi otetaan? Elikkä oatti on tyhjänä. Kanola. Niin on se jää aina siihen kohtaan. Elikkä kanolas on tommonen kuva. Katsotaanpas, mikä kanolaa ostaa parhaimpaan hintaan. Dalton Barnstore. Missä semmonen on? Noin suurin piirtein. Missä on tullut Vipet In? Elikkä Barnstore on sitten tuolla. Selvä. Eli, jaa, no se näkyykin näköjään nätisti. Toi merkki tuskun laitat on täkin, niin se näkyy nätysti siinä. Elikkä saadaan mennä niinku suoraan ilmeisesti vaan niinku tien yli ja siitä. Joo, mä otin vähän selvää tosiaan. Siinä oli Daltonin pojilla jäänyt. Niillä oli
palannut toi oma siilo, niin ne oli sitten vienyt tuonne tuota niin naapurin Timon siilolle tavaraa, ja sen takia tuota niin ne ei ole edes muistanut, että niillä on nämä jäänyt tänne, mutta tämähän meni niin kuin hyvin. Olisi mennyt auto huonoon happeen. Mutta se oli tosiaan se syy, minkä takia täällä on nyt päässyt näin käymään. Elikkä siitä lähti taas yksi satsi. Sitten käydään katsoa, mikä on seuraavana. Et jos siellä maissia on ja sitten tuota barleyta, niin ne riittää mulle. Koska miettikääpä esimerkiksi tuohon pellolle. Ihan järkyttävän hieno tehdas. Ai että, sen viskin voi aivan haistaa täällä ympäri kylää. Voi samperi. Tästä tulee kyllä niin hyvä. Mä oon niin vitu täpölä taas meiningissä mukana, että ei niinku tosikaan. Siis oikein semmoinen innostuksien innostus. Tässä olisi cyberpunkkikin mitä pelata, mutta mä pelaan farminkin. Koska mua kiinnostaa enemmän. Sitten seuraava. Auringon kukka. Kuka sitä ostaa? Dalton Valley Store ostaa sitä aika törkeään kovaan hintaan. Mitäköhän mulla on semmonen ihan pieni semmonen fiilis tästä hommasta nyt, että tästä saattaa tiettäkö tulla sen verran rahaa, että me saadaan ostettua puimuri. Jukolauta. Siis me saatais ehkä ostettua jopa puimuri. Tai ainakaan siihen puimuriin ei tarvi enää kauheasti grindata. Tuolla on ollut nimittäin käytettynä tuota niin Samporuuseleivin kometti, joka on niinku puimuri, mikä mua sinänsä kiinnostaa, että se voisi olla ihan toimiva. Toimiva puimuri, mutta sitten se, että katsotaan nyt, mitäs keksitään ja kehitellään ja sen sellaista. Nämä on kuitenkin nämä pellot, niin nämä on toisaalta niin kuin pieniä, mutta sitten taas toisaalta isoja. Niin kuin esimerkiksi katsoo niin kuin tämä pelto tässä, tämä on ihan järkyttävän kokoinen, niin 4,5 metrisellä kometin laipalla, kun tuota rupeaa päästämään, siinä muuten menee aikaa. Niin. Toisaalta, en tiedä kuinka meikäläistä sitten kiinnostelua se, mutta katsotaan, mitenkä saadaan tästä hommat. Maissi saa jäädä, sitä en myydä, mutta speltissä on jännä merkki, siis tää on joku uusi kasvi mulle, mä en ole spelttiä ikinä tässä pelissä kylvänyt. Siis täällä on perunaakin jossain, missä helvetissä mulla on perunaake? Siis mulla on täällä vaikka ja mitä, totakin on, siis mitä tää on? Sitäkin on kuinka helvetin paljon. Mutta speltissä on tommonen kuva, ja siitä parhaimman hinnan antaa Dalton Valley Store. Okei, elikkä Daltonin Valleyn kauppahan. Tämä on kuulemma sitten, joka täällä kaupalla on, niin se on sitten näiden Daltonin herrojen serkku. Serkku sitten, jolla pitää siitä, se näistä vain kertoo näistä, että kuinka nämä viljat on joutunut tuonne aivan täysin tuntemattoman ihmisen siilohan. Mut se ei haittaa mua yhtään. Se sanoo heti mulle, että vitko on komia hoori, maksetaan sulle hyvin, on niin komiat pelit ja vehkeet ja aivan omiin rahoon tienattu, mutta nyt kyllä ne. Annetaan pojalle hyvät krediitit tästä hommasta.
hyvät pelimerkit. Joka laute. Tulit siinä sitten päin vaan muina mehinä. Ei, mitä? Sinne. Osta noin. No tosiaan hauska, että mulla on perunaakin joku 30... mitä se on? 30 tonnia. Mitä on hajoa, missä mulla on perunoita? Ei niinku mitään käsitystä. Pitää varmaan kysyä sitä. En tiedä sitten keltä sitä kysyys. No jos sinänsä niinku... Vähän niinku Ilmajoki tämä kylä, että oikein tunne tätä ketään. Crops ja wool. Oh, niin, tänne saa myydä sitten woolitkin. Okei. Sitten kuulostaa hyvää. Saa villat sitten myydä. Siis 80 tonnia jo rahaa kasassa. Siis se on aivan älyttömän hyvin rahaa. Niinku... Mulla on nyt ihan oikeesti, mulla on pikkusen semmonen tunne, että tää on jopa vähän niinku huijausta nyt. Siis semmonen niinku... Mä en oikein tiedä, kuinka tätä ajattelis, mutta mulla on ihan oikeestikin ihan semmonen tunne, että nyt on meikäläinen huijannut ja pahasti, vaikka en oikeesti ole. Mä en ole huijannut mitään, mutta on rahan kanssa, että mä ajelen tässä vaan edes takaisin, jos saan 100 tonnia siitä. Siis mun mielestä on ihan tyhmää, kun mä joutun 20 tonnin takia tuolla persen ruvella satana sahaamaan puita aivan tuskisnani. Niin se tuntui niinku hullulta, että mä vain yhtäkkiä löydän jostain jonkun siilon, missä on tavaraa, mutta joo, näköjänsä, ja vielä täysin jonkun muun siilo, että mä ymmärtäisin, että se olisi mun oma siilo, mutta kun se ei ole mun oma siilo, eikä se ole missään kohtaa edes ollut, niin se. Toisaalta ei haittaa tippaakaan, ei millään tavalla, mutta sitten taas toisaalta vähän sillain niin kuin, että mitä helvettiä. Mutta eihän mä tuolla rahalla pitkälle pääse, sehän on niin kuin päivänselvä asia, se on nopeaa mentynä. Sitten on Tritiakle. Mitä se on? En tiedä, kuka sitä ostaa. Elikkä se on tuota. Barnstore. Tää on tällaista edestakasajelua. Mitä? Ei. Siis sitähän piti olla 19... Siis onko täällä nyt olemassa jossain joku toinenkin saatanan? Ei, kun se on... Oliko se toi? Mikä toi? Joo, toi kuva on toi. Joo, Barnstore. Barnstore, kyllä. Tätä, ajat tuonne, ajat tänne. Ajat tonne, ajat tänne. Saa niinku vetää tämmöstä linjaa tässä. 80 tonnia on rahaa. Ja tämän kun myy, en mä yhtään osaa päässäni laskea, paljonko 15 tonnista tulee, jos sitä maksetaan 600. Niin en osaa yhtään sanoa, mitä sitä nyt tulee, mutta kyllä mä uskon, että sitä varmaan yli 10 tonni tulee ainakin. Sitä vähän kiinnostaa kyllä katsoa, mitä se puimuri maksaa, mutta sillä puimurillakaan mä en tee mitään, jos mulla ei ole ensinnäkään yhden yhtäkään peltoa, mitä mä omistan, missä on jotain, mitä mä puin. Elikkä se pitää kans pitää nyt sitten mielessä, että pitää ostaa oikeesti joku semmonen pelto, mitä mä pystyn puimaan sitten. Jos mä nyt puimuriin päädyn yleensäkään. Okei, 90 tonnia. Jumalauta, ladies and gentlemen. Hei, ihan oikeesti. Free money. Tää on hyvä. Tää on törkeen hyvä homma, hei. Ja kaikki lähti ihan siitä, että mä katoin, että mitä villasta maksetaan. Mutta kun mä sitä sanoin, että siitäkään ei varmaan makseta paljon paskaa. Ei sitä maksetakaan. Täytyy sanoa, että sitä ei oikeastaan makseta yhtään mitään. Se on erittäin edullista. Edullista täällä. Mutta... Elikkä nyt sitä viimeistä kasvia sitten... Oi. Sitä pitäisi sitten olla siellä aika paljon. Elikkä ruista ranteisiin, 19 tonnia. Kuka sitä ostaa? Barnstore. Se sitä parhaiten maksaa. Okei, onkos mulla vielä jotain? Ei, mulla ei ole sitten mitään muuta. Paitsi, että sitten mulla on niitä pottuja. Pottuja ja sokerijuurikasta. Niitä ei ole paljon, mutta on kuitenkin.
Onkohan täällä nyt sitten olemassa jossain niinku se... Ajellaan tosta kanojen yli... mitä tarvitsee. Että onkohan mulla jossain nyt täällä sitten olemassa se sellainen... Tuossa on varmasti... Tässä on niinku Lime Station, luultavasti toi. Katsotaanpas nyt piru tässä karttaa. Kuinka täällä on merkitty? Lime Station, Farm Zero. Chicken Coop, Kaupastura. Okei. Okay. Mitä täällä on? Farm Zero. Root Crop Storage. Root Crop Storage. Oiskaan, saattaisiko olla tuolla, koska täällä ei ole sellaista ollenkaan. Mutta minkä helvetin takia mulla sitä tuollakin markilla olisi jotain? Siis niillä on oikeasti palannut ihan kaikki. Ei ihmekään, että tämän sai ilmaiseksi tämän koko paikan. Tai pelkällä kädenvällyllä. Täällä on, siellä on ilmeisesti vaan niinku moti lähtenyt täysin veljeksiltä ja ollut semmonen kännipäis, että vittu, vääntän kättä ton äänien kanssa. Jos voittaa, saa pitää koko paskan vaatilan. Tai paskan metikön ja tuvan. Mistään maatilasta ollut puhetta. Onko hänellä sitten ollut liisillä nämä kaikki pellot täällä? Kuitenkaan peltoja tullut. Tai sitten ne on hävinnyt sen jollakin korttihaille tuon. Jos tuo on ollutkin se niitten talo ensiksi. Jännää. Tästä voi päätellä monta eri asiaa. No niin, money. Sitten on pakko käydä kyllä katsoa siinä yhdessä paikassa. Siis 100 000 ilmasta rahaa. Jumalauta. 100 000 täysin ilmaista rahaa. Siis aivan täysin ilmaista rahaa. This is under Liverpool. Amber Liverpool. Siistiä. Oi. Niin mennään nyt tänne ja käydään katsoa sen Root Crop Storaget. Vaikka niistä nyt, siis oliko siellä joku 13 000 ja jotain. Siellä ei kyllä paljon paskaakaan ollut, niin mä epäilen, että sieltä ei ainakaan rahoiksi niin kuin muututa, että se on niin kuin päivänselvä asia. Elikkä se on tässä. Sisäänmeno on kyllä näissä aina vähän näköjänsä aharas. Elikkä tässä on nämä kaksi tämmöstä. Niin en tiedä, olisiko näissä sitten jotain. Koska ei täällä ole muualla. Ja pottuja semmoset, niin nehän vedetään tänne näin. Katsotaanpas täältä sugarbeetä. Joo, täällä on sugarbeettejä. Kuka ostaa sugarbeettejä? Ja miten sitä maksaa? Elikkä tuolla. BGA Root Crop. Miinä on BGA Root Crop? Katsotaanpas piruuttaansa. Se on tuolla, okei. Eli mä saan mennä tosta tilan läpi tuonne. Herran jumala, mikä selkkaaminen. Niin sitten kun tietää se, että näistä nyt ei oikeasti rahaa edes tuu. Että näistä on rahaa tiukilla. Tää on niinku... Tämä on sellainen turha harrastus, tämä vieminen. Mut joko lautan nääs, niin. Niin tuota tietä pitkin ei pääs, vaan pitää mennä tuon maatilan läpi ja sieltä kikkailla itteensä sinne ja tänne ja tonne. Niin, oli kyllä, täytyy sanoa, että ihan hyvä päivä. 100 000 free money. Vittu, kuka sellaista ei haluaisi?
Vähän meinasin salaa, että vien ne perunatkin vielä, mutta totesin, että ei sitä rahaa nyt niin paljon tuu, jotta mä niitä perunoja lähtisin viemään. Koska kun matka sinne perunaplantaasille on aivan järkyttävä. Hei, mitähän mä nyt teen? Mennään käymässä kaupalla. Katsotaan. Minä meen ensiksi, saatana. Anteeksi. Mulla ei ole vakuutuksia se turha huurella perään. Niin. Mennään tosiaan käymään nyt tuolla kaupalla ja katsotaan sieltä, että mitä se puimuri kustantaa. Tehdään vähän semmoista, kartoitetaan vähän tätä rahatilannetta, koska nyt on oikeasti tosi hyvin rahaa. Nyt on 105 tonnia rahaa, siis se on aivan älyttömän hyvin. Niin katsotaan vähän, minkämoisiin laskelmiin me päästään. Meillä olisi tosiaan 105 tonnia rahaa, vaikka ostaa lampaita, jos siltä tuntuu. No joo, katsotaanpa tätä harvesteriista. 98 500 olisi tämmöinen komia C6. Ja mitä se maksaa käyttöön? 78 tonnia, eli 80 tonnia, eli jää 25 tonnia noin pyöriästi rahaa. Mutta sitten kun se on se, että kun siihen pitää saada ostettua sitten vielä toi pöytä, niin mitä maksaa 4 metriä, 5 metriä? 21 tonnia, ja 25 tonnia on se tuosta 16 800. Siihen ei ihan kauheasti ei jää sitten, jos mä ostan noi, ja sitten ne pitää muistaa, että ne on paskana, ne on hajalliset, pitää käydä ne kotona kötöstelemässä korjaamassa, niin siitä ei ihan kauheasti rahaa niin kuin jää. Niin vähän sillain niin kuin miettii sitten taas sitä, että esimerkiksi mitä täällä nyt on, on sitten näillä pelloilla, mihinkä mä edes tarvittisin. Toi 17 pelto, se näyttää niinku täydellisen hyvälle. Ei kun tää kutospelto. Tää kutospelto näyttää täydellisen hyvälle. Ja siellä on barleyta. Ja sen barleyn pystyis sillä hinkkaamaankin, mutta toi kutospelto, se tulee olemaan niin kallis, että mä en pysty sitä ehkä ostamaan. Enkä varmasti pystykään, se on jotain 76 tonnia. Mitäs toi maksaa? Se on 82 tonnia, sekin on niin saatanan kallis. Sitten on 24 tonnia, 35 tonnia. Toi on 13 tonnia toi. Mutta nyt sitten taas, mä en näe mitään järkeä edes mun ostaa sitä puimuria ennen kuin mulla on joku oikeesti. Mitäs toi pelto oli? Siellä on 25 tonnia. Mä mietin vähän sitäkin, että voisinko mä jotain tavaraa myydä pois. Olisiko joku semmonen niin sanottu turhaketavara? Vai olisiko mulla nyt sitten kuitenkin se hetki, että mun kannattaisi kuitenkin nyt sijoittaa ja ostaa niitä lampaita niin, että se villan tuotanto alkaa siellä niinku kunnolla, koska se ei sillä 6-7 lampaalla niinku oikeasti tuota paskaakaan. Niin mä saisin, siitä tulisi semmonen, tiettäkö, niinku jatkuva villan tuotanto, ja se voisi olla ehkä osa kuinkin kaikista järkevin tällä hetkellä ostaa vaan se setti sitä täyteen niin kuin nuota eläimiä ja miettiä sitä sitten jälkeenpäin. Se on kuitenkin 100 tonnia on nyt rahaa. Mä kerkeän kyllä ostella noita kaikkia, kun miettii sitten taas. Joo, me tehdään sillä tavalla nyt tällä kertaa, jotta kun mulla on kuitenkin olemassa siellä kärryt, millä mä saan villat vietyä, ja kaikki on niinku sillai, niin mun on oikeesti järkevämpi nyt ostaa siihen vesipiste, sekä sitten niin paljon, kun mä voin saada, niin lampaita. Koska silloin, kun mä saan sen lammassysteemin sitä tuottamaan, se tuottaa mulle koko ajan. Nyt mä astan puimurin ja jonkun pellon, niin se ei tuota mulle yhtään mitään, paitsi se, että mulla on se puimuri. Mut joo.
Me ostetaan lampaita tuolla rahalla, koska tää raha tuli niinku lahja taivaalta suoraan. Niin käytetään se viisaasti. Ei haaskata sitä typeryyksiin. Toi sampuruuseleivi mua kiehtoo, mutta me päädytään nyt ostamaan jotain muuta. Ja kaiken lisäksi mä oon tilannut tähän meidän Fordsonihin niin suuremman polttoainepumpun, niin saadaan vähän ruuvattua sitä ja saadaan tämä mahdollisesti vähän pikkusen väkevämmäksi koneheksi. jottei vehe hyydy enää. Tai ei se nyt ole hyytynytkään, mutta tietysti mahdollisuus ostaa tämä toinen mettä tästä, että siinä jos saisi tehtyä. Sehän olisi, se olisi myös järkevä sijoitus, koska tämä mettähän on täynnä rahaa. Jos te katsotte tätä, tämä mettä on ihan täynnä rahaa. Siinä olisi toinen semmoinen oikeastikin helekkarin järkevä ostos. Mutta sitten kun näitä puutöitä on nyt tässä tehty aika paljon, niin jotenkin on vähän semmoinen, että ei välttämättä kiinnosta vittu. Mutta mennään tosiaan tänne ja ostellaan täältä lisää lampaita. Ne maksaa niinku, ne ei nyt kauheasti maksaa edes. Niin katsotaan nyt, mikä täällä on tilanne. Elikkä mitä tulisi maksamaan, jos mä ostasin niinku kaikki lampaat tänne? Kapasiti on 25 tonnia. Okei. 25 tonnilla sitä lampaita. Mä veikkaan, että niillä on tällä hetkellä siellä aika heikkosesti ruokaa on vähän huonosti ja kaikkia muutakin. Saiskohan näistä sellaisen niinku paalit pitääkö, niin ne pitääkö ne nostella aina tonne toiselle? Joo. En tiedä kuinka näistä piisaa. Kuinka pitkäksi aikaa nää piisaa nää foodit. On niin pirun pieniä paalia. Mutta toi paalauskone, se olisi pakko ostaa oikeasti ussis. Tämähän on ihan naurettavaa yrittää tämmöisellä saatana lapsellisella paalilla. Eihän nämä paalit, niin nämä on jotain ihan kurjuutta. 500 litran paalilla, niin 521 litraa. Ei varmasti tullut edes täyteen niin kuin toi. No kyllä se melkein helvetti tuli. Kyllä niitä niin paljon nyt on. Sitten tota vettä. Ja no tuosta vielä tuo paali, niin ei ole mitään hätää kuulkaan. On vaan. Kyllä on. 14 tonnia. Sitten meillä onkin seuraavaksi sellainen, että jos me tämä ruvetaan pyörittämään, niin meidän pitää oikeasti ostaa isompi Baxteri. Koska me ei saada tuohon etukunnostolaitetta kiinni ja niin meidän pitää tästä saada nostettua nämä lavat helvettiin, niin mä en oikeastikaan tiedä, ostaisiko tänne trukin. Mikä olisi järkevin? Olisiko trukki järkevin tänne? Koska mä ei tarvittisi mitään traktoria, niin olisiko trukki niin kuin ehkä järkevin sillä tavalla, että voisiko se olla järkevä? Ei, mistä mä katson nyt? Mä oon ihan itsekin sekaisin, eli Miskistä. 37 tonnia maksaa tämä Toyotan trukki. Tämä on ihan oikeasti toimiva. Sitten siitä pois, niin 29 600. Niin, mulla on vähän semmoinen, koska toi talli on erittäin pieni. Sieltä on erittäin veemäinen ottaa niin. Etunostolaitteella ja traktorilla yleensäkin niin jotain pois, niin siinä mielessä tätä voitaisiin vielä vähän säästellä tätä isoa Fordia. Tämä tulisi itse asiassa halvemmaksi, mutta sitten taas toisaalta tämä on turha mulla tällä hetkellä. Niin se voisi olla se trukki voisi olla kaikista järkevin tähän hommata, niin kun on rahaa, nimenomaan nyt kun on rahaa, niin se voisi hommata.
mutta nyt otetaan tosta ja ostetaan se vesipiste. Mistä se löytyy? Onko se täältä Water Station Details? Minkään se saatais? Sillä lailla niin kuin, että se ei menisi ihan vituiksi. Ettei koko markki menisi ihan vituiksi. Niin kuin me justiin sanottiin, jottei koko markki menisi ihan vituiksi. Tällähän ei nyt ole väliä siis sinänsä, että mistä asennosta tosta tankkaa. Kun sehän ottaa sen ihan mistä tahansa asennosta. Mun muistaakseni. Mutta tää on maksullista vettä. Tää mun mielestä maksaa aina jotain. Vai oliko tälläkin oikeasti joku helvetin merkitys, mistä suunnasta sitä oppi sitä vettä tässä näin? Ottaisiko se tosta? Ei. Nope. Vai pitääkö se olla vaan lähempänä? Mun mielestä tämän vesitankin kanssa on aina ollut vähän semmonen, että oikein tiiä. Pitäisikö mun tyhjätä tämä tankki ensiksi? Ja se suostu laittaa merivettä ja... On hyvä, kun täällä on näitä kantoja. Kannon perkeleitä vähän. Okei. Okay. Otetaanpas tosta nyt overloadit. Tyhjätään vete tuonne. En mä tiedä, tarvitteenko mä nyt edes lisätä sinne välttämättä. Vaan nyt vain ne lopukki vetet. Ei mun edes tarvitse nyt lisätä sinne vettä, että mä voin tuota miettiä tuota vesipaikkaa tosta nyt sitten myöhemminkin, se nyt on niinku päivänselvä asia. Joo, siellähän on pojilla vettä täynnä. Mitä, ja tytöillä, ja mitä ikinä siellä nyt sitten liiäkin. Pitääkö mun ajaa tää niinku tähän jotenkin hienosti? Se ei suostu ottaa niinku mistään kohtaa. Justiin vittu tällä asia nää vesitankki. Toisaalta enemmänkin semmonen fiilis, että me tehdään tähän semmonen juttu. Me tiedättekö myyrähän tuo. Että se ei ku B, karake. Ja täältä myydään tämä Water Stationi pois. Noin, kyllä. Ja sitten me tehdään semmonen juttu tähän, jotta otetaan tosta lapio, start landscaping. Kauanko pitää kaivaa, että tätä tulee vesi esille? Ei saatana, se ei tuu ees. Okei. Okay. Tää on näköjään se niin korkea, mutta olihan tää nyt tyyli haaskata 5 tonnia. Eikö loiva tyyli haaskata 5 tonnia tai vähän 10 tonni? Oi vittu jäkevät. Ei hyvä homma. Ei todellakaan hyvä homma. Mä olin nimittäin melko varma, että mä saan tuohon kaivettua niin, että vesi tulee. Mutta ilmeisesti tässä mapissa ei nyt ollut sitten vesipohjalla ollenkaan. Joka on kyllä mun mielestä sinänsä aika harmillista. No, se oli kuitenkin tapa haaskata 10 tonnia, mutta ei se mitään, kun se on ollut ilmaista rahaa, niin sitä pitää näköisä vieläkin nostella. Voi vittu jänkevä, kun tää meni ihan vituiksi. Joku vesitankin takia. Mitä, mulla on sitten vähän semmonen, että mä en jaksa kauaa yrittää, että jos ei homma pelaa, niin antaa vittu olla. Hermot menee saman tien. Heikko hermonen. Minkäs teet? Jos ei toi kärry heti osu oikein ihan kohtaan. Tää meni vähän niinku vituiksi tässä nyt, kun tää... Mulla meni järki saman tien. Toi aita meni pilalle ja kaikki meni pilalle. Kaikki on paskaa. Paitsi 6. Mutta nyt täällä on tosiaan productivity pitäisi olla 100%. Eli tätä pitäisi suota ihan oikeastikin niinku tavaraa tulemahan. Antakaas, laittakaas teherin, pääseekö tuonne ylhäälle, pakko päästä katsomaan, jumalauta, sinnehän pääsee, sinne voi vaikka viedä kopan kaljaa emännöltä piilohon.
niin se ei sitä näe sitten sieltä. Hei, se muuten katsoa vielä ihan piruuttani, jotta kun tässä nyt rahoissa, nyt kun kertaa rahoissa ollaan, mitä tämä maksaa? 153 tonnia. Pitäisikö myydä? 124 tonnia tästä metiköstä, josta myös. Joo, eli nyt sitten neuratellaan vaan, kuulkaa niin, että rupeaa villaa puskemaan ja katsotaan sitten sitä ensi kerralla. Meikäläinen kiittää, kuittaa. Moro. Terve! Hei.